tiedä, vaikka tästä joku ohjaaja uraa meikäläiselle urkelle. Ai niin, kun näähän tulee tuon kaikki äänet. Se oli mainos. Jompi kommentaattori tai... Niitähän mä oon tehnyt.
Kysyn mukaan täällä on pelissä. Näin Tapiola, Keski-Suomi ja Aste Rakkala. Kysyn mukaan pelissä täällä on Raatu Talo ja Sähkövelvoli Oulu. Thank you.
25 tekijöiden arvokkaista työskennellä öljyjärjellä hyvältä nykyn mukaan toimista tänään. Metsäkoneyritykset Mäkinen, Poja sekä Kiirilla ja Lahdella. Thank you.
Nykyin mukana teillä täällä on hovi-ankkeissa ja Timi Oulu. Ja maailmiinko Marvi Mäve. Nyky mukaan tuli tähän lähikapin Eikki Suomi ja Aspo Rattari. Ja
kysyn, mikä loppuun se tänään Raapitalo ja Pääsäveleri autoilija, koska väkeä ja kulkisivuksia kulkis 5 teet Raapitalo. Thank you.
kyllä toivottu tänään Forest, Ponce ja Liikeni Ruu. NFL, Raikio-yhtiö ja Raikista Arvon Mato. Näitä tiolla, että Suomi ja Rättäni Rättäni. Autoilla, Pekka Matola ja Uusi Kirja, Liike Rattioli.
Thank you.
kysyin, mitä tulitte tänään Pekka Hallitus, jolla oli ovia ja sinne on. Thank you.
kaksi, kolme, yksi, nyt ylisenomaalla, ja tekijä, tekijä, seitsemän, lopulta kron, kiittävä, 22, Mikko Miko, ja 23, Pasta Miko. Tämä on kyllä maa. Thank you.
rangaistuksia. Tällaista kolmeen, kahdesta, kolmesta, toista, viisi, Mä oon parempi näin, ei aina tarvitse olla siinä. Mä oon vaihtunut.
Thank you.
kuu paikka. Niin kuin mutta se on vielä siihen Thank you.
sen hyvä aikaa tilanteessa. Tässä toki joutuu nyt aloittaa hyvää.
Mitä mukana pelissä tänään jatkaa ja asiat, mitä me on joudut Ouluun perjärjestelmäksi ja ensin Ouluun?
ajassa 48-12 rangaistus ja isku numero 2 Tomi Hinnanen, syy kantilta. Siitä vankeri tässä, tai toi on, toi on kosta.
Olisiko katsomassa verkostomuutaan siihen pääsi tulevaisuuden raportoja. Olisiko lääkärin käydä enää jotain kuulutusta aiheesta. Kiitos.
Tanskassa 5-1-4-8-1 yltyy mielen kaksi johtoon. Maalin tekijä Eero 7-1. Thank you.
Kyllä. Ajassa 58.26 tulee 4-3. Hänetekijänä 22. Näköjä Nisma. Yrittäjät 27. Tolvan Tyry. Ja numero 21. Vanhanen Penilä. Thank you.
päättynyt. Nyt 5-5-3. Viimeiselle torjunnot. Nyt 5-5-6. Nyt yrittää ajatella, että jos ottaa vielä turvallista.